minuutti vai jäljellä nyt. Mestaruus, mestaruus. 15-0, tehty. Tuleeko vielä? Sai videolle tuon maali, hei. Sai, sai. Vielä! Hei! Tää on rumma tappio. Ja rumempi mitä Raumalla. Hei! Sai videolle tää maali. Kato keppänä tätä meidän numerotaulukkoa. 16-0. Se on 15-0. Mites tässä nyt? Koska se on 16-0? Se on jo. Ei jumma. Nyt ei meidän nimeä mainittu tuolla. Täytyy korjata. Me ollaan sen verran uusi jos. Ja tuli! Yeah. Sit saa juos kentällä. Saa vai? No niin, ja lisää tulee! Lisää! Huora! Ui! Tehdy vielä yks! Toinen video olla! Vielä! 17-0! Ei! Tääk! Sinän! Tää on voitettu jo! Aikoja sitten! Hei! Kärppii vielä kun tynnyrii. Meidän maalivat jo palas meidän. Oon. Mitä? Koska? Niin näin. Kaks maalia saanut videolla tässä ihan lopussa. Olisi luullut. Niin joo, tää on. On muuten pitkä 1 minuutti. 17 maali, maalintekijä, numero 64, Pertti Virtanen. Hei! Numero 5. Kato, tulee lisää. No niin, sääkö tulee? Hei! Kattokaa mikä maali! Tulos suutuu! Nyt menee jo liian helpoksi. Ei. Hyvä ässät! Yes. Kuinka paljon peliaikaa jäljellä? 11 sekuntia. Ja 18-0 peli! Suomi tää on kova. Mestari huoltaja seisoo tässä. Ja tässä on toinen. Osallistuja mitallisaa. Eko hakemaan.